No? Kuule, nyt sun autossa on uudet Denso-tulpat. Kunnon kipinä. Kiitti. Osaa se. Elämä on mahdollisuus. Nauti siitä. Avensis. Uusi Toyota. Haluatko VIP-vieraaksi jännittävään Formula 1-autolaajokilpailuun? Osallistu ainutlaatuiseen kilpailuun monipuolisissa expert-liikkeissämme. Nyt experteillä huipputarjouksina kookas Panasonic TV sekä laadukas Panasonic Video. Heti aamulla ekspertille. Ai, sulla on uusi kätevä tietokonepöytä. Niin no. Mistä ostit? Sotkasta tietysti. Taisi olla aika kallis. Ei, alle 400. Päästä pois! Lue lisää. Sotka-lehdestä. Osaset Lahdessa. Varaosa-ekspertti ykkösvaraosat. Elimäen varaosa, Orimattilan akku ja varaosa. Kymen varaosahalli Kouvola. Kuusaan autotarvike. Eksperttejä ovat TV-toimela Anjalankoski, Tehoradio Hamina. Toyotaa myyvät. Nelipyörä, OK-auto, Etelä-Kymen auto ja Vesijärven auto. Waverly has the tune. Danger's caught in a cookie jar.